Eikö ne aja yhteen? Oikeesti. Ei ne aja yhteen. Ja tässä alussa on hiljainen hajottaa. Miehet eivät ole ihan samoja kaistoja turvallisuussyistä. Totta kai kaikilla sama matka, mutta vähän eri kaistat. Ja näin lähdetään sitten ajamaan kaikki samaa rataa pitkin. Tähän suunnistuskyydille hajottaa alussa. Ja pari valjakko Kiikka Hakoniemi otti tuon alun kaikkein parhaiten. Heillä tuo lähtö meni suorastaan nappiin, eli 186 vedetulta Kiikka Hakoniemi TTTF, eli Seinäjoen pojat vetävät letkaa tällä hetkellä, kun ollaan tämän endurokisan alkuvaiheessa. Ja jenitäjät tuolla Tosijärvessä tunti 20 minuuttia, se on todella pitkä aika. Siinä on takkauksia välissä, miehistön vaihtoja välissä. Timo Kangastie ajaa kuitenkin nyt siinä. Ja näin menee PPF-tiimi Seinäjoelta kärjessä. Ja Ei. Miten se pysyy pystyssä? Kun kone alaosassa on se tasapaino. Rupeatko sä ajamaan tuollaista? Joo. Ja sen verran tästä radasta siellä tuolla toisella puolella on kaksi eri reittiä, Ei muuta kuin isi vaan ostaa tuollaisia. josta voidaan ajaa. Eli se totta kai pitää ottaa huomioon, kun seuraatte kuljettajien ajoa tuolla. Eli siellä on kaksi eri ajolinjaa valittavanaan tuolla takaosassa. Ja kuljettaja sitten päättää, mikä ajolinja on sitten kulloinkin se sopii, ja tämäkin on turvallisuussyistä ilman muuta, ettei noita kontakteja sitten tuolla radalla tulisi. Se on tärkeää muistaa, eli suoralla siellä on kaksi eri ajolinjaa käytettävissä. Ja Seinäjoen pojat edelleen tässä kärjessä. Eli Kiikka Hakoniemi, TTTF Seinäjoelta vetää letkaa. Kun kisa, tämä endurokisa on vasta alkuvaiheessa. Vielä on pitkä matka ja nyt tahansa saattaa sattua, tunti 20 minuuttia. Nämä netit tuolla järvellä ajavat tuota rataa menevät. Minä